Historiasta löytyy monia asesuunnittelijoita, vaikkapa Samuel Colt, John Moses Browning, Hiram Maxim ja niin edespäin. Mutta me pysytään nyt lähihistoriassa. Itänaapurissamme vaikutti herra tai tavarits Mihail Timofejevits Kalasnikov. Hänen kerrotaan keksineen automat Kalasnikova 47, Chitier, Sem, noinko se menee, merkkisen tuliaseen. Omien sanojensakin mukaan hän vain yhdisteli jo keksittyjä asioita oikeassa suhteessa toisiinsa ja sai aikaiseksi maailman eniten valmistetun tuoteperheen. Mihailin tuote oli niin mainio, että sen pohjalta syntyi eri maissa lukuisia variantteja, kuten israelilainen Galil ja suomalainen RK62. Tavallaan myös Mihail oli klooni, sillä hänen työuransa alkoi rautateillä, kuten erään muunkin. Tarinamme päähenkilönä on tietysti Aimo Johannes Lahti. Lahti syntyi 1896 Viialassa Suomen suurruhtinaskunnassa perheen ensimmäisenä poikalapsena. Aimo oli luonteeltaan villikko, kokeiluluonteinen ja ehkäpä vähän hankalakin lapsi. Hän ei suinkaan ollut Mihailin tavoin innokas koululainen. No, ehkä pikku Mihailin kohdasta ovat neuvostohistorioitsijat rakentaneet hiukan kauniimpaa tarinaa. Aimon tarina on kirjoitettu Maire Vaajakallion toimesta kirjan muotoon. Kirjan nimenä on Aimo Lahti asesuunnittelijana Suomessa. Ja tarina kulkee Aimon oman kertomuksen pohjalta. Kuten mainittu, vaikka Aimo ei koulusta pitänyt, ei hän tyhmä ollut, vaan hyvin kokeilunhaluinen. Kerran löydettyään asuintalonsa ullakolta pullon, jossa oli mustaa jauhetta, Aimo ja pojat päättivät ottaa siitä selvää. He maistoivat sitä, niin kuin pojat tekee, mutta selkoa ei tullut. Lopulta jauhetta laitettiin tulitikkurasia täyteen ja tilaisuuden tullen Aimo heitti rasian puuhellaan. No, aine oli mustaa ruutia, kuten pojat olivat epäilleetkin. Se possahti hellan pesässä niin, että mummo kahviprännäreineen kaatui oven suuhun ja hellan tuhkat ja noet täyttivät keittiön. Pojat pakenivat ja piileksivät kauan ensin metsässä ja lopulta portaiden alla, jossa kuuntelivat naisväen keskustelua. Aikansa huudettuaan poikia kotiin alkoivat naisten huudot jo käydä epätoivoisiksi. Ja Aimo tästä tarinoi: ajattelimme, että nyt oli aika meidän tulla esiin piilosta ja tuottaa heille kerrankin iloa. Emme kuitenkaan tunteneet naisten ajatuksen ailahtelua, sillä vaikka luulimme kyynelten muuttuvan iloksi, kun he saavat poikansa takaisin, ei mitään syleilyä syntynyt. Kumma juttu. Aimon ja poikain äidit eivät olleet mitään neiti kesäheinätasoa, vaan rehevän kokoisia naisia, ja heiltä irtosi selkäsauna nokkosvitsalla sangen helposti. Pojat kuitenkin pelastuivat ulkoiselta väkivallalta, kun Aimon vaari tuli apuun. Myöhemmin pojat onnistuivat vielä räjäyttämään naapurinsa hirsitalon salvokset sekaisin saman ruutipullon sisällöllä. Jäljet korjattiin myöhemmin talkoilla. Monenmoisia jekkuja ehti poikaparvi askaroida lapsuuden ja nuoruuden poluilla. Aimo ei tosiaan ollut hymypoikapatsaan saajaehdokkaana. Hänen opettajanaan toimi K.A. Aattonen, ja Aattonen oli varsin uskovainen ihminen, joka karttakepin iskuilla piti oppilaansakin Herran nuhteessa. Uskovaisia olivat Aimon vanhemmatkin, mutta siinä missä äiti saattoi kurittaa vitsalla, oli isä lempeämpi. Hän työskenteli Viialan lasitehtaalla soodamyllyn ja lokomotiivin hoitajana. Aimosta kasvoi myös rohkea nuorukainen, joka ei tappelua väistänyt. Viialan nuoret olivat kovia tappelemaan, ja kerran kun Aimo palasi koululta kotiin juuri valmistamansa jakkaran kerran, päätti nuorisoporukka antaa hänelle selkään.
Siinä hommassa Aimo puolusti itseään jakkarallaan viimeiseen asti ja selvisi selkäsaunatta. Jakkara tosin tärvääntyi ja lopulta tuli myös selkäsauna opettajansa taholta, joka ei uskonut Aimon tarinaa, vaan syytti häntä valehtelusta. Aimon elämä oli täynnä tapahtumia ja kokeiluita. Haettiin talvipakkasella perunoita kelkalla. Ja kuinka ollakaan perunoiden lisäksi pojat saivat myös sahtia. Humalapäiden paluumatka kesti niin kauan, että perunat paleltuivat ja selkäsauna siitä taas tuli. Maidonhakureissulla pojat onnistuivat kivittämään pylväiden porsliinieristimet useasta tolpasta ja tappamaan jonkun heitä seuranneen kissan. Eräällä kerralla Aimo onnistui linkoamaan kiven veljensä Aaron päähänkin, johon tuli melkoinen haava. Selkäsaunan pelossa Aimo lupautui valmistamaan Aaron vaatiman pyörän. Hän sorvasi puiset pyörylät, joihin renkaat tehtiin köydestä, ja Aaro oli pyöränsä tyytyväinen, vaikka loukkasikin itsensä myöhemmin laskiessaan laitteella mäkeä. Ensimmäisen aseensa Aimo hankki lasitehtaasta saamallaan palkalla. 5 markan Berdan kivääri ei herättänyt äidissä riemua, mutta isä antoi luvan pyssyn säilyttämiseen. Ase oli amerikkalaisen Hiram Berdanin suunnittelema 10,7 x 58 R eli reunakanta patruunaa ampuva kivääri, jota valmistettiin Englannissa BSA:n tehtailla ja myöhemmin Venäjälläkin Tulan, Isevskin ja Siestarjoen tehtaalla, sillä se toimi keisarillisen Venäjän sotilaskiväärinä. Mahtoiko nuori Aimo silti pyssyllään ammuskella, sillä häntä kiinnosti enemmän aseen tekniikka ja osat. Aimo tutustui toijalalaiseen entiseen veturinkuljettajaan nimeltä Säteri. Tämä oli itseoppinut aseseppä, joka tutustutti nuorukaisen erilaisiin aseisiin ja niiden valmistustekniikoihin. Asia ei haitannut edes 10 kilometrin matka Aimon kotoa sepän pajalle. Aimo päätti koulunsa 1909. Hän mainitsee, että huonoin numero oli laulu, josta hän sai vain 6. Ilmeisesti muutoin tuli edes keskinkertaisia numeroita, vaikka ei Aimo koulua rakastanutkaan. Oli aika mennä töihin, ja kun paikkakunnalla ainoa suuri työllistäjä oli Viialan lasitehdas, meni Aimo 13-vuotiaana sinne oppiin. Hän opiskeli lasinpuhalluksen työvaiheet aina formupojasta lasinpuhaltajaksi asti. Lasitehtaalla kului 7 vuotta, mutta se ei ollut Aimon haavetyö. Hyvin ansioihin hän kuitenkin pääsi. 5 markkaa päivältä, kun tehtaalla peruspalkka oli 1 markka ja 10 penniä. Hänen mielensä halusi Tampereelle, Tampelan konepajalle. Tehtaalla kun oli huoltotauko, kävi 16-vuotias poika siellä työnhaussa. Paikkaa hän ei alhaisesta palkkatoiveesta huolimatta saanut. Ehkä 10 penniä tunnilta oli jopa liian alhainen toive. Vuosia myöhemmin Aimo maksoi Tampellan herroille takaisin. Hänelle oli järjestetty juhlat Tammer-hotellissa. Hänelle pidettiin puheita ja nosteltiin maljoja, jolloin hän sanoi, tuurihan nyt minua ylistettiin ja kysyttiin palvelukseen, enkä edes 10 pennin tuntipalkalla kelvannut. Lopulta Aimo päätti lähteä Riihimäelle valtion rautateille töihin. Hänen äitinsä ei ollut samaa mieltä ja pidätti Aimon rahat. Niinpä poika lähti Riihimäelle 3 markkaa taskussaan. VR:n konepajalle hän ei päässyt, mutta hänet palkattiin jarrumieheksi. Vaunuissa ei vielä ollut ilmajarruja, vaan jokaisen vaunun jarruja hoiti jarrumies. Miestä varten oli vaunuihin varattu kopit, jotka olivat lämmittämättömiä. VR ei muutenkaan varustanut näitä, joten talvella työ oli äärimmäisen kylmää. Vasta kun 2 jarrumiestä oli jäätynyt kuoliaaksi, hankki VR miehille lammasnahkaturkit ja huopikkaat. Silti työ oli kylmää ja kankeat vaatteet hankaloittivat liikkumista. Alle 20-vuotiaana Aimo yleni jarrumiehestä junamieheksi
ja pääsi matkustajajunien kamiinoiden lämpöön. Palkkakin nousi. Tähän aikaan oli tavallista, että venäläiset sotilaat perheineen, Suomihan siis oli Venäjän vallan alla, valtasivat vaunut. Tämä tietysti harmitti suomalaisia ja kerran lähtiessään Turusta he huomasivat Toijalan asemalla suuren joukon venäläisiä perheineen odottamassa junaa. Tapansa mukaan venäläissotilaat valloittivat vaunut ja ajoivat suomalaiset ulos. Junan konduktöörinä toiminut Leimu-niminen mies komensi: "Pankaa pojat tuo juna tyhjäksi noista venäläisistä." Se oli selkeä käsky esimieheltä, ja nuoret junamiehet olivat valmiina taistoon. He tekivät suunnitelman. He kävivät valehtelemassa venäläisille, että juna jää Toijalaan. Samalla he sanoivat suomalaisille, että nämä kiertäisivät junan ja tulisivat takakautta takaisin vaunuihin. Junan lähtiessä ilman venäläisiä syntyi laitureilla tappeluita. Venäläiset lupasivat ilmoittaa ja valittaa asiasta. Isänmaallisuuden innossa suomalaiset junamiehet huomasivat venäläisen siltavahdin, joka hoiti Leppäkosken siltaa. He työnsivät konduktöörivaunusta ulos luudanvarren, jolla pudotettiin mies sillalta. Hurjasta ilmalennosta huolimatta mies ei loukkaantunut, kastui vain. Lopulta asemalle tulo pelotti, mutta konduktööri opasti kieltämään kaiken tapahtuneen. Ja totta. Asemalla oli santarmeja, jotka ottivat miehet kiinni. Onneksi asemapäällikkö Holmberg osasi hyvin venäjää ja selvitti tilanteen suomalaisten eduksi. Tilanteen seljettyä Holmberg kysyi, mitä todellisuudessa oli tapahtunut, ja kehotti kaikkia seuraavalla kerralla kertomaan aikeista jo ennakkoon, jotta hänen olisi helpompaa puolustaa heitä. Nyt oli kansalaissota alkanut ja Aimo joutui työmatkalle Helsinkiin junalla. Tikkurilan asemalla oli Suomenlinnan venäläisiä matruuseja, jotka nousivat junaan ja kiinnittävät siihen punaisen lipun. Lippu oli merkkinä junan kulkuoikeudesta. Liputtomia junia kun ammuttiin. Helsingissä Aimo joutui todistamaan brutaalia murhaa. Pietarista tulleessa matkustajajunasta nousi asemalle 50 venäläistä upseeria, joukossa kenraalikin. Matruusit ampuivat heidät kaikki ratapihalle. Myös Riihimäelle tuli matruuseja pitämään vahtia. Asema oli täynnä siviilejä, kun junasta nousi venäläinen eversti. Matruusit tarjosivat hänen käsivarteensa punaista nauhaa, josta hän kieltäytyi. Nyt matruusit suuttuivat ja pyrkivät repimään upseerin arvomerkit hänen olkapäältään. Ehkä he olisivat upseerin ampuneetkin, mutta samalla olisi kuollut siviileitäkin. Ahtaalla asemasillalla ei ollut ylimääräistä tilaa. Eversti riuhtoi itsensä irti ja sanoi: "Ette antaneet niitä minulle, ettekä niitä minulta myöskään ota." Aimo myös osallistui valkoisten puolella kansalaissodan tapahtumiin. Kartanon omistaja Alfred Kordelin oli joutunut punaisten käsiin ja häntä auttamaan lähti junalla suojeluskuntalaisia Helsingistä sekä Lahdesta. Venäläisillä merisotilailla oli tieto junasta, joten laadittiin hämäysoperaatio. Aimon johdolla ohjattiin juna sammutetuin lyhdyin perimmäisiä raiteita pitkin ohi Riihimäen aseman ja samalla se peitettiin tavarajunalla. Tosin operaatio ei Kordeliinia pelastanut, sillä joku ampui hänet Mommilassa. Aimo osallistui myös räjähteillä lastatun junavaunun piilottamiseen. Vaarallisimmaksi osoittautui muutaman kiväärin ja revolverin kätkeminen, sillä eräänä yönä Aimo Lahti heräsi siihen, että 8 miestä tunkeutui hänen huoneeseensa ja painoivat pistimet kiinni hänen rintaansa. Ilmeisesti Aimon huonetoveri oli ilmiantanut hänet revolverista, joka oli hänen tyynynsä alla. Ase patruunoineen takavarikoitiin ja hänet vietiin punaisten esikuntaan kuulusteltavaksi. Siellä hän kielsi tietävänsä mitään, mistään, ja häntä lähdettiin kuljettamaan poliisiputkaan. Aimo kuitenkin onnistui karkaamaan ja piiloutui rautatieaseman sähköttäjien huoneeseen.
Hän piiloontui komeroon ja kun takaajajat saapuivat, oli paljastuminen todella lähellä. Komeroa kopeloitiin onneksi vain pintapuoleisesti ja Aimo pakeni juosten 30 asteen pakkaseen vain pikkutakki päällään. Ratapihan jälkeen oli hänelle piiloitettu sukset, joilla hän hiihteli suon yli piiloon. Aamulla hänelle tuotiin ruokaa ja lämpimiä vaatteita. Monien vaiheiden jälkeen Aimo jäi kiinni ja hänet kuljetettiin Hämeenlinnan kaupungintalolle, jossa häntä kuulustelivat Eino Rahja ja Ali Aaltonen. Niinhän siinä kävi, että Lahtarille julistettiin kuolemantuomio ilman oikeudenkäyntiä. Aimo oli nyt 22-vuotias ja tilanne sai hänet miettimään elämäänsä. Elettyä ja elämättä jäävää. Häntä ei kuitenkaan ammuttu heti, vaan yöllä heidät kuljetettiin Hämeenlinnan koskelle vanhaan saunaan, josta heidät piti ottaa ammuttaviksi. Kävi kuitenkin niin, että punaisten joukkoon oli soluttautunut valkoisia, jotka onnistuivat väkivalloin vapauttamaan vangit. Lopulta Lahti onnistui liittymään valkoisiin joukkoihin ja ajamaan punaisilta vallatulla panssariveturilla Lahteen. Aimo Lahti ei mitenkään sankarina pitänyt saksalaisjoukkoja. Hän seurasi näiden tekemiä murhia, kun nämä tyhjensivät sairaalajunasta venäläiset haavoittuneet, sairaanhoitajat ja lääkärin asettivat heidät ratapenkalla ja ampuivat. Von der Goltzin joukkoja Lahti nimesi säälimättömien, kovien, itsekkäiden miesten joukoksi, joka ryösteli armotta. Lopulta pornaisten suojeluskunnan upseeri keskeytti näiden touhun ilmoittamalla varastetun tavaran kuuluvan Suomen valtiolle. Kovan riitelyn päätteeksi tilanne rauhoittui. Elokuun 26. päivä 1918 Aimo Lahti aloitti varusmiespalveluksensa. Hänen ollessaan Riihimäellä ensimmäisessä komppaniassa komppanian päällikkö Melin alkoi valita miehiä. Kaikki seisoivat rivissä ja Melin kulki mieheltä toiselle. Hän valitsi pitkiä miehiä ja valinta osui myös Aimo Lahteen. Julkisena salaisuutena kulki, että valituista koottaisiin tulevan Suomen kuninkaan Hessenin prinssin henkivartiokaarti. Asia vahvistui, kun miehille jaettiin uudet asepuvut, jotka olivat vihertävää sarkaa ja niiden olkalaput olivat muita juhlavammat. Vielä tätä elämänkertaa kirjoitettaessa oli asepuku Aimolla tallessa. No, kuningaskuntaa Suomesta ei tullut, joten kaartikin jäi perustamatta. Riihimäeltä ensimmäinen rykmentti siirrettiin Hämeenlinnaan, jossa Aimon mukaan oli aivan omanlaisensa tunnelma. Alokkaita kutsuttiin perheisiin ja heille pyrittiin luomaan kodinomainen tunnelma. Aimo kutsuttiin Lassilan perheeseen, jonka yhden tyttären kanssa Aimolla heräsi romanssi, joka myöhemmin muuttui avioliitoksi. Sen ajan erikoisia tapahtumia oli myös komennus Helsinkiin. Aimolla oli ymmärrystä sähkötöihin ja hänen sotilaspassissaan oli merkintä lyhyestä työskentelyssä johtaja Järvelän sähkölaitoksella ja erään toisen miehen kanssa he päätyivät jääkärimajuri Schaumannille sähköasentajiksi. Schaumann oli juuri kihlautunut ja hankkinut remontoitavan asunnon Helsingin pohjoisrannasta. Työt sujuivat niin hyvin pojilla, että palattuaan omaan palveluspaikkaansa Hämeenlinnaan saivat molemmat 2 viikon loman. Aimo käväisi kotonaan, mutta palasi nopeasti Hämeenlinnaan, jossa vietti aikaansa Iidan kanssa. Armeija-aikana Aimo ja Iida menivät myös kihloihin. Juhlavuutta korostaakseen he matkustivat tapahtumaa juhlimaan oikein Tampereelle asti. Kun hän sitten vei Iidan kotiinsa, oli Iidalla aniliininpunainen hattu, ja se olikin paha juttu. Sillä Aimon äiti oli hyvin uskovainen ja vanhollinen. Hän kauhistui hattua ja Aimon mielestä hattu sopi Iidalle ja lopulta Aimon isä taas kerran tuli sovittelijaksi. Aikojen kuluessa molemmat Iidat, äiti ja vaimo, kuitenkin ystävystyivät. Heistä tuli todella hyvät ystävät.
Armeija-aika ei kokonaisuudessaan ollut Aimolle helppo, sillä muiden mukana hän sairastui Espanjan tautiin. Sairauteen ei juuri lepoa kummempaa hoitoa ollut ja muutama nuorukainen myös menehtyi siihen. Asevarikolla työskentelevä, uhkarohkea ja kätevä Aimo valmisti Iidalle ja ystävänsä vaimolle rannerenkaat. Hän leikkasi suutariksi jääneestä granaatista rannerenkaan levyiset kiekot ja vei ne kullattaviksi. Ja kuten taitavan miehen tekemisistä voi uskoakin, niistä tuli kauniit. Aimo päätti varusmiespalveluksensa asealiupseerina. Tämän varusmiespalveluksen jälkeen Aimo palasi valtion rautateille töihin ja meni Iidansa kanssa naimisiin, ja asuessaan Riihimäellä heille syntyi poika, Olavi Johannes. 1921 Aimo sitten lopetti työnsä rautateillä ja siirtyi asemestariksi Hämeenlinnan Keski-Suomen rykmentin. Asemestarina hän kehitti maamme varsin surkeaa aseistusta pienin korjauksin. Hän muun muassa paransi kiväärien syöttölaitetta. Tänä päivänäkin tunnistetaan, jos siinä syöttölaitteessa on leima HV eli häiriövapaa, ja kehitteli uuden tyyppisen etutähtäimen, josta kiväärimalli Pystykorva sai nimensä. Asepajan varustuskin oli kehno, niinpä esimerkiksi sorvi ostettiin Aimon omilla rahoilla. Se sijoitettiin näppärästi Aimon ja Iidan keittiön nurkkaan. Asepajalla korjattiin tiiviissä työtahdissa konekivääreitä ja pistooleja, ja kiireestä huolimatta Aimo suunnitteli jo mielessään pikakivääriä, joka oli suomalainen nimike lipassyöttöiselle kevyelle konekiväärille. Niinpä hän toi kotiinsa tutkittavakseen tanskalaisen Madsen pikakiväärin. Näitä kalliita laitteita pidettiin kuin kukkaa kämmenellä, paitsi Aimon kotona, jossa Olavi poika pääsi testaamaan vasara-aseen puuosiin. Välttyäkseen hankaluuksilta Aimo ja Iida vejettivät sen illan tukkia korjaten. Ensin sitä pehmitettiin kuumalla vedellä, sitten hiottiin, mutta hionta taas vei siitä alkuperäisen värin, joka puolestaan palautettiin Iidan ideana kahvilla värjäämällä. Jo suojeluskunnan asemestarina, jona hän Riihimäellä toimi rautatietöidensä ohella, hän oli tutustunut saksalaiseen Bergman-konepistooliin. Sen kallis toteutus ja sivulippaallisuus eivät olleet Aimon mieleen ja hän aloittikin oman konepistoolimallinsa suunnittelun. Kuten suunnitellessa saattaa käydä, oli tuloksena monenlaisia malleja. Alkujaan patruunaksi valittiin 7,65 kaliberinen pistoolin patruuna. Lipas oli muodoltaan kaareva tankolipas. Monia muitakin lipastyyppejä tehtiin. Ensimmäinen prototyyppi oli 30 senttiä pitkä, mutta toimiva. Aseen osa-aihiot takoi Seppä Salminen. Hänellä oli myös käsin veivattava porakone, jolla koneistettiin reijät. Nyt Aimo ystävinään perusti konepistooli-osakeyhtiön. Vaikka kenraali Henriks ja kenraaliluutnantti Hägglund tukivat projektia, ei köyhän maan armeijalla ollut rahaa tuotannon aloittamiseen. Lopulta miehet saivat lainarahalla helsinkiläisen työkalutehtaan Tuuli-osakeyhtiön valmistamaan 20 kappaleen koesarjan. Aimo ihaili aseiden kauneutta, mutta koeammunta osoitti ne susien sukuun kuuluviksi. Patruunapesät olivat mitoitettu väärin ja ne oli korjattu holkittamalla. Koeammunnassa näitä holkkeja lensi ulos aseesta. Onneksi Englannista oli tilattu myös ylimääräisiä piippuja, joista saatiin valmistettua toimivat aseet. Valmistuneista aseista he saivat sen verran rahaa, että kulut peittyivät. Voittoa ei tullut. Kuitenkin oli onnistuttu, sillä sen aikaisessa rahassa konepistoolin hinnaksi tuli 2000 markkaa, kun taas Bergman-konepistoolin lisenssivalmistus Lindelöfin tehtaalla antoi kappalehinnaksi 4500 markkaa. Nyt oli syntynyt Suomi-konepistooli.
Ensimmäinen erä oli kooltaan 200 asetta ja valmistui vuonna 1922. Lahti suunnitteli vielä aseen lukkoon parannuksia, joka lisäsi toimintavarmuutta. Nyt valmistukseenkin tuli vauhtia. Asetta myytiin lopulta Ruotsiin, Puolaan, Viroon ja Israeliinkin. Kun konepistoolin prototyyppi oli valmistunut, sai Aimo tehtäväkseen kehittää oman pikakiväärimallin. Hänelle luvattiin apua ja rahoitus aseen suunnitteluun ja valmistukseen. Samaan aikaan tanskalaisesta asetekniikan koulusta palasi Suomeen kapteeni Arvo Saloranta, joka komennettiin opettamaan Aimoa omien Tanskan kokemustensa pohjalta. Aimo otti jopa oman henkilökohtaisen vekselin arvoltaan 100 000 markkaa aseen osien valmistukseen ja testaukseen. Kapteeni Salorannan apu rajoittui yhteen oppituntiin. Tästä huolimatta hän sai nimensä aseeseen, josta tuli L/S-26, eli Lahti Saloranta 26. Pikakivääritoimikunta ohjeisti Lahtea, että aseen tulisi olla rekyylitoiminen eikä kaasumäntään pohjautuva silloisten huonojen kokemusten takia. Ase myös hyväksyttiin kokeissa ja sen valmistus saattoi alkaa, mutta myös Lahden vekseli uhkasi langeta ja hän lähti peräämään luvattuja rahoja puolustusministeriöstä. Puolustusministeriössä hän kohtasi jääkärieverstiluutnantti Pippingin, joka kieltäytyi maksamasta. Hän oli sitä mieltä, että jos Aimo käytti omaa rahaa, se on Aimon tappio. Aimo oli väsynyt ja stressaantunut, joten hänen muutenkin hyvin lyhyt pinnansa paloi ja hän mainitsi tulevansa takaisin ja lukevansa Pippingille lakia aseella. Kapteeni Saloranta löysi Lahden kotoaan lähdössä Mauser-pistoolin kanssa tappamaan Pippingiä. Saloranta onnistui kuitenkin rauhoittelemaan Lahtea ja lopulta asia hoidettiin niin, että rahat luvattiin maksaa jo seuraavana päivänä. Suomen hallituksen ensimmäinen sosialistinen puolustusministeri Heinonen ilmoitti, että Lahdelle on myönnetty 100 000 markan suuruinen palkkio pikakiväärin kehittämisestä. Hän sai siis palkkioksi saman summan, jonka oli itse käyttänyt työhönsä. Tulisen luonteen lisäksi Aimo oli myös melkoinen pilailija. Matkalla Tanskasta Saksaan matkaan tuli myös Madsen tehtaan asekonstruktööri. Kolmantena samaan hotelliin majoittui myös majuri Söderberg ja seurue heitti kierroksen kylillä ja he maistelivat erilaisia villiinnyttäviä juomia. Keskiyöllä hotelliin palauttuaan he huomasivat, kuinka hotellissa oli tapana jättää kengät huoneen ulkopuolelle kiillotettavaksi. Neljäntenä matkaseurassa hillunut pikkupiru vikitteli pojat pirunkujeesiin, jolloin he järjestelivät kengät uudelleen. Naisten kengät vaihdettiin miesten kenkiin ja kerrosten välilläkin suoritettiin vaihtoa. Nukkumaan mennessä he kuitenkin ottivat omat kenkänsä huoneeseen ja heräilivät aamulla hotellivirkailijan koputukseen. Vahtimestari kumosi säkillisen kenkiä lattialle ja kehoitti valitsemaan. Pahoitteli samalla tapahtunutta. Hotelli oli aivan sekaisin. Ihmiset myöhästyivät junistaan ja meteli oli kova. Pelastautuakseen he soittivat Suomen lähetystöön Berliinissä. Kertoivat tapahtuneen ja mainitsivat olleensa kovaa lujammassa krapulassa. Eversti Lilius lupasi lähettää sanomalehti Attasean heitä noutamaan. Samaisella reissulla, nyt kuitenkin Englannissa, Vickersin asetehtaalla, jossa Aimon mukaan oli vieraina japanilaisia, kiinalaisia ja keski-eurooppalaisia, eli mustia, valkoisia ja kretliinejä, kuten hän itse mainitsi. Lounas siellä oli kostea, jopa kosteampi kuin olisi ollut mukavaa, ja Aimon kanssa matkassa ollut majuri Söderberg joutui pyytämään Aimolta apua koktailiensa nauttimiseen. Aimo, joka ei ollut mikään vesipoika eikä tottumaton Viinamäen kuvioissa, totesi, että liikaa on liikaa ja kekseliänä miehenä alkoi juottaa viereistä ruukkupalmua, joka loppuillasta olikin jo melko surkean näköinen.
Myöhemmin selvisi, etteivät kiinalaiset ja japanilaiset olleetkaan ostosmatkalla, vaan osasivat jo tuolloin kopioinnin ja teollisuusvakoilun jalon taidon. 1929 helmikuun ja maaliskuun aikana Aimo matkusteli majuri Söderbergin kanssa ympäri Eurooppaa, tutustuen eri maissa asetehtaisiin ja näiden tuotteisiin. Ranskassa hän ampui paikallisvalmisteisella ilmatorjuntatykillä sellaiset tulokset, että päätyi tavallaan tehtaan mannekiiniksi. Hänen ampumiaan tuloksia nimittäin käytettiin tehtaan markkinoinnissa. Tsekkoslovakian Prahassa he vierailivat Janisekin asetehtaassa, jossa kohtasivat tiukan valvojan, erään santaremikapteenin. Aseiden tutkimisesta ei meinannut tulla mitään, sillä kapteeni rajasi ja rajoitti heidän toimintaansa jatkuvasti. Kostoksi kaverukset juottivat tämän sellaiseen humalaan, että tämä hukkasi hattunsa ja melkein nimensäkin. Näissä matkoissa kului kaksikolta mukavasti kuukauden päivät ennen paluuta Suomeen. Ja sitten palattuaan Suomeen Lahti kutsuttiin puolustusministeri Juho Niukkasen kuultavaksi. Jo aiemmin Jyväskylään perustettu valtion kivääritehdas ei ollut saanut valmiiksi ensimmäistäkään toimivaa pikakivääriä ja syytä kyseltiin Lahdelta. Tämä kertoi syyksi Salorannan tekemät muutokset aseen piirustuksiin. Niukkanen ilmoitti määräävänsä Aimo Lahden välittömästi tehtaalle, ja jos 2 kuukaudessa ei saada ulos toimivaa pikakivääriä, se tietää lähtöä myös Lahdelle. Niukkanen kuitenkin antoi Lahdelle myös täydet valtuudet johtaa tuotantoa ylitse kaikkien muiden johtajien. Saapuessaan Jyväskylän Tourulaan Aimo ei ollut mielissään komennuspaikastaan. Sateinen keli vallitsi maalaiskaupungissa ja asemalla ei ollut vastaanottajaa. Niinpä Aimo käveli kuraisia katuja tehtaalle asti, joka oli siihen aikaan nykyistä pienempi, mutta komea punatiilinen rakennus. Tehtaalla Aimo kohtasi mielestään vihamielisen ilmapiirin. Majuri Saloranta ja tehtaan piirtäjät olivat kaikki lomalla. 2 kuukauden määräaika vaati nopeita toimenpiteitä ja Aimo kehoitti piirustuskonttorin päällikköä Kosti Alankoa kirjoittamaan miehilleen, että töihin on palattava määräpäivään mennessä ja ne, jotka eivät palaa, irti sanotaan. Kaikki palasivat. Aimo aloitti tekemällä uudet osapiirustukset, joissa Salorannan muutokset poistettiin ja joutui myös pieniin kahnauksiin tehtaan väen kanssa. Tehdaspäällikkö Hugo Seppäsen kanssa oli monta mielipideeroa, mutta lopulta heistäkin tuli jopa ystävät. 2 kuukaudessa tehdas valmisti vaaditut 2 toimivaa pikakivääriä ja majuri Saloranta siirrettiin tehtaanjohtajan paikalta muihin töihin. Lahti sai jatkoa komennukseensa ja huomattavan palkankorotuksen. Hänen aseteknikon palkkansa oli ollut 3700 markkaa kuukaudessa ja nyt se nousi 6000 markkaan. Majuri Salorannan tilalle tuli Lapuan patruunatehtaalta Kosti Weltheim. Samalla komennuksella Aimo sai tehtäväkseen suunnitella Suomelle uuden sotilaspistoolin. Aseen piti olla yksinkertainen, helposti purettava ja toimintavarma. Sen luodin piti lävistää saksalainen sotilaskypärä 50 metrin etäisyydeltä ammuttuna. Prototyypin Aimo valmisti Helsingin aseteknillisellä varikolla. Ja heikosta konekannasta huolimatta se valmistui ja sillä ammuttiin 6000 koelaukausta. Itse ase jäi Aimon haltuun ja sen sarjatuotanto alkoi 1936. Aseen nimeksi tuli tietenkin Lahti 35. Sitä alettiin valmistaa myös Ruotsissa Husqvarna-nimisenä. Samoin Ruotsissa valmistettiin lisenssillä myös Suomi-konepistoolia. Sotilasaseiden lisäksi Aimo suunnitteli pienoiskiväärin nimeltä Suomen leijona. Siitä tuli pisimpään sarjavalmistuksessa ollut suomalainen asemalli, jota valmistettiin vuodesta 1930 vuoteen 1979.
Aimo arvosti suuresti VKT:n eli valtion kivääritehtaan työntekijöitä, kunhan alkuvaikeudet oli ohitettu. Kirjassaan asesuunnittelijana Suomessa hän luettelee työntekijöistä, insinööreistä duunariin, lukuisat persoonat ja kehuu näiden ammattitaitoa. Uusia ongelmia taas oli tiedon kulussa. Ohjeen mukaan oli Lahtisaloranta pikakiväärin osia keitettävä tykkirasvassa varikkosäilytystä varten. Mutta ohjeissa ei huomattu mainita huolellista rasvan poistoa ennen aseen käyttöönottoa. Niinpä ase sai syyttä huonon maineen toimintavarmuutensa suhteen. Lahti antoi osuutensa myös sotilaskiväärin paranteluun ja erilaisten ilmatorjunta-aseiden suunnitteluun. Vuonna 1932 Lahden perhe muutti Helsingistä Jyväskylään osoitteeseen Kansakoulun katu 1, Vehmaan talo. Ja vuonna 1932 toi Suomeen myös kansallista levottomuutta Mäntsälän kapinan aikaan. Silloin oli Lapuan liikkeen miehiä kokoontunut Jyväskylän suojeluskuntatalolle. Pelkona oli, että nämä 2000 suojeluskuntalaista tunkeutuisivat kivääritehtaalle. Tasavallan presidentti Per Edvin Svinhufvud kutsui silloin Lahden Helsinkiin ohjeistettavaksi. Jaa, Lahti, aloitti Ukko-Pekkana tunnettu presidentti. Hän valtuutti Lahden hoitamaan kivääritehtaan puolustuksen. Hän sai myös suojeluskuntatalolle vietäväksi viestin, jonka mukaan pitää lähteä kotiin, niin syytteiltä vältytään. Vain johtajia pitää tukistaa. Lopulta vain 2 suojeluskuntaupseeria pääsi tehtaalle sisään, sillä vartijoiksi hankitut 100 nuorta seminaarilaista eivät omanneet minkäänlaista auktoriteettia. Lahti oli mukanaan tuonut jopa 20 kyynelkaasupommia Helsingin asetekniseltä varikolta. Näitä ei onneksi tarvittu ja ärsyntyneen Lahden auktoriteetti riitti karkoittamaan nämä sisäänpäässeet miehet. Tehtaan yläikkunat aseistettiin pikakivääreen ja Lahti käski hankkia tehtaalle ruokaa. Laitoksen ovet suljettiin 3 päiväksi ja asetuotanto talon sisällä jatkui häiriöittä. Lahti oli erittäin tuottelias keksijä. Yksin vuonna 1932 syntyi Maxim-konekivääristä tehty lentokoneversio tahdistajalla. Samoin katkeamaton konekiväärin metallinen patruunavyö, konekiväärivyön täyttölaite, paranneltu Maxim-konekivääri 0932, tähystäjäkonekivääri L32. Samana vuonna hän suunnitteli jalkaväelle yleiskonekiväärin, josta tosin valmistettiin vain prototyyppi. Vuonna 1932 Lahti sai myös uransa suurimman työtarjouksen. Asianajotoimisto Niilo Mälkki ja Aimo Eränen lähestyi häntä kirjeellä, jossa pintapuoleisesti selitettiin työtarjousta ja kehoitettiin ottamaan yhteyttä. Yhteydenotto johti tapaamiseen Helsingissä Hotelli Tornissa. Laivanvarustaja Arne Vihuri oli johtaja Juseliuksen kanssa odottamassa Aimoa. He tarjosivat työpaikkaa USA:n aseteollisuudessa. Sopimus toisi käteen 3 miljoonan markan sekin ja lupauksen 5% tuotosta aseiden arvosta. Lisäksi luvattiin tulkki ja 2 kuukauden vuosittainen loma. Asia oli kiireinen, sillä vastausta odotettiin saman päivän aikana. Isänmaallisena miehenä Aimo ilmoitti tarjouksesta puolustusministeri Lahdensuolle, ja neuvottelun jälkeen sai Vihurilta vastausaikaa seuraavan päivän. Lahdensuo kutsui Suomen hallituksen koolle vielä samana päivänä. Melkoinen saavutus ilman matkapuhelimia ja muita nykyisiä viestilaitteita. Seuraavana päivänä Aimo kiitti Vihuria ja Juseliusta mielenkiintoisesta tarjouksesta, mutta hän jäisi odottamaan Suomen hallituksen päätöstä hänen virkaansa liittyen. Lopulta Aimolle kirjoitettiin 5 vuoden sopimus, jossa vuosipalkka oli 102 000 markkaa sekä matkakulut ja päivärahat.
hänelle myönnettiin eläke ja hänen kuolemansa jälkeen leskelle ja lapselle eläke. Lisäksi 300 000 kertakorvaus tähän astisesta työstä sekä 5% jo valmistettujen aseiden arvosta. Ylärajana 1 700 000 markkaa. Ja lopuksi todettiin näiden oikeuksien siirtyvän Lahden kuoltua hänen vaimolleen ja lapsilleen, päättyen kuitenkin näihin. Aika lailla pienempää oli kotomaan rahavirrat verrattuna sitä Samulin maahan, mutta Aimo oli tyytyväinen. Vaikka tulot olivat nyt kasvaneet, Aimo huomasi pian myös menojen kasvaneen. Kaikki edustuskulut menivät hänen omasta lompakostaan ja olettamus kokouksissa oli, että Aimo maksaa hotellin ja juhlat. Erikoisia tapahtumia sisältyi matkoihin. Suomi-konepistoolin myyntimatkalla, joka suuntautui Baltian maihin, Liettua Kaunaisissa. Aimo ja johtaja Juselius joutuivat yökerhossa tilanteeseen, jonka kokivat uhkaavaksi. Niinpä he pyysivät hovimestaria tilaamaan taksin ja päättivät sillä tutustua Kaunasin yöelämään. Yllättäen taksi kuitenkin ajoi heidät lentokentälle, jossa odottivat 2 ravintolasta tuttua miestä. Johtaja Juselius työnsi tällöin terävän kynsensä taksikuskin selkään ja kertoi työntävänsä kotomaisen puukon selkään, ellei suunta muutu, ja muuttuihan se. Myöhemmin selvisi, että kyseinen kone olisi vienyt kaksikon Moskovaan ilman paluulippua. Muitakin pieniä ongelmia oli ja tuli. Liettualaiset upseerit järjestivät kosteat juhlat, joihin kaverukset kutsuttiin. Vanha eversti veti juhlia ja maljoja nostettiin venäläiseen tapaan runsaasti. Yllättäen päihtynyt eversti suuteli Juseliusta, joka taas ei aikaillut, vaan pamautti everstiä suomalaiseen tapaan nyrkillä. Muut upseerit ottivat ja veivät everstin kaulaa myöten veteen, eikä siinä mitään. Tapa oli kuulemma tuttu. Everstikin selvisi hivenen ja kehotti juhlaväkeä siirtymään hänen kotiinsa, jossa hän vaihtaisi kuivat vaatteet. Koti oli kaunis ja everstin vaimo nuhteli miehensä, jonka jälkeen hän hankki ruokaa ja juomaa pöytiin ja osallistui juhliin itsekin. Aimon alkoholin käyttö oli tämän päivän normien mukaan varsin voimallista, mutta silloin tuo kuului liike- ja sosiaaliseen elämään kiinteästi. Siitä huolimatta Aimo oli sekä kekseliäs että tuottelias. Hänen henkilökohtainen visionsa oli kaasumantatoiminen konekivääri. Nykypäivänä suosittu konstruktio, mutta vielä Aimon aikaan se ei ollut sotaväen isojen pamppujen mukaan hyvä idea. Vastaväitteestä huolimatta Aimo kehitti edistyksellisen kevyen konekiväärin eli pikakiväärin nimeltä Sampo L35. Hommaan myönnetty 25 000 markkaa ei riittänyt 2 aseen tuottamiseen, joten valtion kivääritehdas rahoitti loput. Ase toimi mainiosti tiukoissa kenttäkokeissa, mutta suunnitelma hyllytettiin korkeiden upseerien vastustuksen takia. Olisiko ollut arvovaltojen taistoa, ettei Lahden uudistusmielisyys uponnut päättäjiin? Kertomansa mukaan Lahti oppi ymmärtämään, mitä tarkoittaa, kun papereihin tulee leima salainen, mitä tapahtuu, kun paperit haudataan vihreän veran alle ja kun sanotaan, että katsotaan nyt. Useita edistyneitä asesuunnitelmia hylättiin. Muun muassa puoliautomaattinen sotilaskivääri L36, joka lasten taudeistaan huolimatta oli kehityskelpoinen. Aimon työpäivät olivat pitkiä ja työtä oli lähes ympäri vuoden. Ainoastaan kesälomansa hän pyhitti perheelleen. Silloin tehtiin retkiä ja oltiin mökillä mökkiseikkailuiden erikoisuutena ja asemiehenä. Aimo muun muassa ampui 3-kiloisen hauen mökkirannasta. Suomen Petsamoon ja Liinahamariin ajeltiin Aimon buikilla. Aimo ja veljensä Sakeus ajoivat ja kyydissä olivat Aimon vaimo Iida, poika Olavi sekä majuri Rosenholmin poika Rolf. Aimon buik ei siis ollut mikään pikkuauto. Liinahamari ja sen satama liitettiin Suomeen Tarton rauhassa 1920 ja menetettiin sodissa Neuvostoliitolle 1944.
No kuitenkin lomalaisryhmämme ehti sinne ja vuokrasivat kalastusaluksen kokeillakseen turskan juksausta. Tapahtuma teki vaikutuksen Aimoon ja hän piti sitä parhaana kalastuskokemuksenaan. Kesällä 1939 Aimo joutui auto-onnettomuuteen. Väsynyt kuljettaja ajoi ulos tieltä ja osui puhelinpylvään lisäksi pariin mäntyyn. Aimolla kävi hyvä onni ja kun muut viettivät sairaalassa seuraavat kuukaudet, hän sai vain iskun päähänsä ja naarmuja. Lääkäri kyllä kehotti lepäämään, mutta se ei toteutunut, sillä Aimoa tulivat tapaamaan tykistökenraalit Ville Nenonen ja Väinö Svanström. He antoivat tehtäväksi panssaritorjuntakiväärin kehittämisen. Aimo keitti silloin ämpärillisen kahvia ja uppoutui suunnitteluun. Kerrankin hän saisi kehittää kaasutoimisen aseen. Ohjeena oli kaliberi 20 milliä ja kyky läpäistä terästä 30 milliä. Suunnitelmat Aimolla valmistuivat 3 viikossa ja VKT eli valtion kivääritehdas rakensi prototyypit. Teoriassa oli laskettu, ettei ihmisen olkapää kestäisi aseen rekyyliä, joten Aimon veli Aarno koeampui aseen ja todisti sen kelvolliseksi. Ja taas kävi niin, että piirustuksiin leimattiin salainen ja aseen prototyypit ja suunnitelmat arkistoitiin. Sitten syttyi talvisota. Vielä talvisodassa Neuvostoliiton panssarivaunut olivat luokkaa T-26, joiden panssarointi saatiin lävistettyä tällä niin sanotulla norsypyssyllä. Mutta kun aseita ei kahta lukuun ottamatta ollut. Tarinan mukaan Lahti omin luvin nosti tämän kaksikon junaan ja lähetti rintamalle. Jatkosodassa aseita sitten oli, mutta niitä käytettiin kaikkeen muuhun kuin panssarin torjuntaan, johon ne olivat kelvottomia. Uudet neuvostovaunut, Klimit ja T-34-mallit eivät piitanneet 20 millisten luotien osumista. Sodassa Aimon työkenttä laajeni. Hän johti useita tuotantolaitoksia. VKT:n alihankkijana ommeltiin ruutipusseja ja ladattiin patruunoita jopa ihmisten kotona. Mannerheimin tapana oli myös kierrättää upseereitaan rintamalla ja siellä Aimokin vieraili saaden uusia ideoita. Syntyi muun muassa yleiskonekivääri Sampo L41. Se oli parannettu versio aiemmasta Sampo L35-aseesta ja tällä kertaa vyösyöttöinen. Sen etuna oli keveys. Vanhat Maxim-konekiväärit painoivat jalustoineen yli 50 kiloa, kun taas uutuus painoi vain 13,5 kiloa. Aseita valmistui lopulta vain 35 kappaletta ja kun Saksasta saatiin tutkittavaksi MG42-konekivääri, lopetettiin Sammon tuotanto. MG42 oli ja on huippuluokan ase, joka on tuotannossa tänäkin päivänä nimellä MG3. Aimoa ja Iidaa kohtasi menetys 1944 toukokuussa, kun heidän ainoa poikansa Olavi menehtyi epäonnistuneen nousuyrityksen aikana Utin lentokentällä. Marsalkka Mannerheimin ja Lahden välit olivat hyvät. Klassinen tarina kertoo kenraali Waldenin valittaneen Mannerheimille Lahden runsaasta ryyppäämisestä ja tiedustelleen, mitä asialle pitäisi tehdä. Marsalkka vastasi, kyllä Lahti hoitaa asiansa, ei se meille kuulu, jos hän juo. Lahden alkoholin kulutus oli todella kasvanut ja hän myönsi sen itsekin. Samalla tosin hän oli ylpeä siitä, että oli saanut itseltään Marsalkalta luvan siihen. Ryyppääminen edesautoi myös sydänvian syntyä. Jatkuva kiire ja stressi kupittelun kera ajoi Aimon sairaalaan, jossa samalla poistettiin kansalaissodassa saatuja sirpaleita hänen kehostaan. Toinen jatkosodan aikainen sairaalareissu oli itse aiheutettu. Aimo oli ostanut mukavan talon saunoineen, jossa kelpasi saunottaa vieraitakin. Niinpä saunuessaan kenraali Östermanin kanssa kehotti vieras heittämään oikein reilusti löylyä.
Olisiko taas otettu muutama fingerporillinen, sillä Aimo holautti pesofadillisen vettä kiukaalle. Syntyi ärmäkkä höyrypilvi, joka kypsensi nahat Aimon jaloista. Saunominen loppui siihen. Sairaalassa saamansa ensiavun jälkeen Aimo jäi vuokra-autosta Jyväskylän klubille tansseihin ja soitti vielä kenraali Östermanninkin sinne. Niinpä herrat tanssivat ja pitivät hauskaa, kunnes Aimon jalat vuotivat kudosnestettä pitkin tanssilattiaa. Oli pakko kipujen vuoksi palata kotiin, jossa oli vuokralaisena asunut sairaanhoitaja. Nuhteli molemmat miehet, joista toisella oli selkä rakoilla ja toisella jalat palaneet. Hulluttelu tiesi matkaa Kinkomaan sotilassairaalaan, jossa kului seuraavat 3 viikkoa. Aimoa hävetti. Hän oli vammansa aiheuttanut itse, kun taas muilla oli sodassa tulleita vammoja. Lopulta sota loppui ja tuli rauha. Valtion kivääritehtaalla alkoivat kuulustelut ja pidätykset asekätkennästä. Aimolta kiellettiin aseiden suunnittelu ja jopa sisään pääsy VKT:n tehtaaseen. Aimo haettiin kuulustelun valvontakomission toimesta. Itse kenraali-eversti Zdanov kuulusteli häntä ja ympärillä seisoi venäläisiä sotilaita, joilla oli Suomi-konepistoolit. Aimo ihmetteli asiaa, mutta hänen kysymyksiään ei ilmeisesti tulkattu venäjäksi. Zdanov taas kysyi, missä olivat 33 kappaletta Sampo-konekiväreitä. Sitähän Aimo ei voinut tietää. Lopulta hän sai määräyksen noutaa kotoa Jyväskylästä Helsinkiin konekiväärin piirustukset. Valvontakomissio linnätti ja ajatti koko matkan vartion kanssa ja uhkaili lopuksi ankarilla tuomioilla, jotka Moskovasta annettaisiin. No, Aimo sai lopulta 2 vuoden irtisanomisajan ja sen ajan palkan kotiin, mutta miehen mieli kiristyi toimettomuuden myötä. Viinaa ja juhlia tuli ja meni, mutta olo ei helpottunut. Lopulta puolustusministeri Yrjö Kalliainen kutsui luokseen ja kertoi Aimolle myönnetyn eläkkeen. Aimolle maksettaisiin vuodesta 1947 kenraalimajurin eläkettä arvoltaan 70 000 markkaa vuodessa. Aimo haki sitkeästi passia, joka evättiin useasti. Lopulta hän sai sellaisen, mutta passin voimassaolo päättyi jo seuraavana päivänä ja passissa oli kielto jatkoajan myöntämisestä. Myös talous alkoi kaatua päälle. Aimon sijoitukset pettivät ja hän joutui myymään omaisuuttaan. Hän aloitti konesuunnittelun uudella alueella. Oman konttorin hän perusti Marjasen makkaratehtaan rakennukseen ja sieltä hän suunnitteli Salaputki Oy:lle, jossa hän oli itsekin osakkaana sen konkurssiin asti, tuotantolaitteet. Karjakunnan Eines-keittiön hän suunnitteli lihapullakoneen, jonka tuotto oli yli 100 000 lihapullaa päivässä. Mutta taas jäi suunnitelma piirustuslaudalle karjakunta kun ilmoitti, etteivät he saa myytyä sellaista määrää lihapalleroita. Onneksi sentään Aimon suunnittelemat lihanleikkuulaitteet tulivat tuotantoon Teijon tehtaalle. Hän suunnitteli edullisemmat masuunit kuin yksikään kilpailija. Aimo Lahti menehtyi vaikean leikkauksen jälkeen huhtikuun 19. päivä 1970. Tämä tarina asesuunnittelija Aimo Lahdesta on muotoutunut Maire Vaajakallion kirjoittaman Elämän kerran mukaan. Olen lyhentänyt tarinaa ja muokannut kerrontaa, mutta silti kertoja äänen takana on itse Aimo Lahti.